Äiti tehnyt jo siis vuosisadan alkupuolella ja mun äitini aloitti 47, kun se tuli tähän taloon emännäksi. Niin hän aloitti tekee. Kyllä tämä oli pieni sivuelinkeino. Sitä myytiin Tampereellakin kaupoissa ja Vammalassa. Ja ne kävi oikein pitämässä maistiaisia ja esittelyjä. Ja kun äiti jäi 86 leskeksi ja piti perikunnan nimessä taloon, niin sanoi, että hän melkein eli tällä. Plus sitten vielä elätti aika paljon veljenlapsia ja siskonlapsia. Varsinkin veljenlapset oli paljon täällä. Että paljonkaan mä olen vuosittain tehnyt. Semmoisen 6-7 satsia tämmöistä tehnyt. Viime vuonna tein vaan varmaan 5. Ja kaikki meni ja loppui jo elokuussa. Ja myydään vaan sitä tuossa kylätalolla ja erilaisissa kyläyhdistyksen tapahtumissa. Pannaan 3 tällaista. Herneitä ei tarvitse olla kuin ihan sen takia, että näkee sen, että se on kypsää. Että kun herneet on kypsiä, niin sitten... Joo. Sitä on vajaalla jo se, että se turpoo toi kaura, kun se alkaa 80 litraa. 80 litraa kauraa ja sitten suolaa ja herneitä joku kilon verran. Sitten sekoittaa, että se menee tonne, kun tää alkaa kiehua, niin kyllä ne sekoittuu. Hernettä lisätä. Meillä talkkuna hyveeksi sanotaan. Ja sen noin 4 tuntia saa kiehua. Herneistä sen niin saa selville, että onko ne kypsiä. Ja sitten mä nostan ne tosta sitten ihan ämpärillä tuohon kuivumaan, valumaan tuohon hetekan päälle. Ja siinä on toi puhdas rohdinkangas sitten, jonka päälle mä laitan ja ne valuu siinä hetken aikaa. Ei niiden kauaa tarvitse valua, kun ei niistä, ne sitten lakkaa valumasta. Ja sitten siitäkin mä kannan ne ämpärillä tonne kuivumaan. Tuolla on 2 kerroksessa sellaiset lavat, saat niistä kuvan sitten, kun lakkaa toi saustamasta. Se pitäisi olla hyvin ohkaisessa kerroksessa, että mulla hiukan antaa noi verkot, miten päällä se on sellainen tiivis verkko, että kun menee läpi savu, niin antaa hiukan peräksi, niin tuppaa menee notkolle, niin sitä täytyy aika usein käydä sekoittamassa. Tietysti lämmitysten välillä, koska eihän tuo kukaannut silloin, kun pesässä on valkea. Mutta aina kun lisätään, niin sitten pannaan sekoittaa ja pannaan uusi tuli alle. Ja ne on siellä, ainakin sen vuorokauden täytyy olla, että just pystyn ehkä keittämään joka päivä, varsinkin lämpimällä ilmalla, että paremminkin. Niin kyllä se täytyy semmoinen 20 tuntia olla tuolla. Ja sitten sieltä mä kerään ne noihin rohdinsäkkeihin sen kuivan talkkunaksen. Sitä ei sanota vielä jauhoksi, koska se ei ole jauhoa, kun se on vasta niitä kuivattuja kauroja ja siellä näkyy sitten ne herneet ja suola ei tietysti näy enää siinä vaiheessa. Mä tuommoisella haravalla, tää on meidän äitin käytössä ollut harava, se on ihmeellisesti kestänyt. Tää on paras sekoittamisessa ja sitten työntää niin tällä puolella. Niin. Tästä saa sitten syödä näitä herneitä, tää oli himohommaa lapsille. Hyvä on kokkaa. Siitä saat... Mä yritän laittaa tänne ylös hiukan paksumman kerroksen,
koska se on kuumempi. Ja sitten tuo on luukku auki, että se savu menee tästä läpitte. Ja sen takia täytyy aika tasaisesti laittaa, että ne kuivuu tasaisesti, ettei ne... Mitä noille tapahtuu, jos on liian kauan märkänä lämpimässä? Eikö silloin se tule semmoiseksi... Mä sanon, ne rupeaa käymään. Juu. Niin, tällä saa hyvin tasoitettua, että pikkasen nämä verkot on venunut, niin on pikkasen ongelmia siinä, että saa tasaisesti. Ne saa olla tuolla ylhäällä, mutta mä laitan nyt valkeen pesään leppäpuita edelleen ja sitten kun ne on palanut, niin mä tuun sekoittamaan tota. Ja sitten mä tuun 3-4 tunnin päästä taas paneen valkeen ja kun sekoitan aina siinä välissä, että kun täällä pystyy olemaan. Joskus on liikaa niin kun häkää tai savua, niin ei parane paljon liiaikaisin tulla. Ja sitten jos haistaa jotain, niin huomataan, että ei ole liian kauan tuolla ylhäällä. Lämmittää ihan, jos kello on nyt, onko se jotain 3 paikkeilla, niin mä varmaan 6 aikaan tuun seuraavan kerran ja 9 aikaan seuraavan kerran. Ja voi olla, että tarvitsee sitten vielä 5:30 aikaan tulla paneen. Niin, eli aamulla yleensä sitten 4-5 aikaan tuun, ettei tää tänne jähtyy. 4-6 kertaa sekoitan ja käyn sekoittamassa ja pesällä. Se riippuu vähän sitä kuin kuumaa, onko pesä täyteen vai jätänkö mä sen vajaalle. Ja se, että tämän täytyisi olla aika kuuma siinä vaiheessa, kun niitä laitetaan, että se kuivuminen alkaa heti. Mulla on ihan tuolla sitä varten toi lava, että mä en päästä niitä jähtyyn missään vaiheessa. Et kun mä paan ne tuolta sit säkkiin huomenna, tai perjantaina, mä rupean tekemään uutta erää, niin mä jätän ne tohon, niin ne pysyy lämpimänä. Että mä saan ne lämpimänä myllyyn. Onko tulitikut siinä ulkopuolella?